No niin. Tervetuloa ja nyt puhutaan kyläilystä. Mä kokeilin, että saanko mä tämän sillä tavalla, että se olisi hyvin aseteltu tonne. Katsotaan, että mä saan vielä teidän kuvat tuosta vähän tuonne sivumpaan, niin näkyykö hyvin teille? Okei, joo. Eli kyläily ja Pinar kokeilee toisella laitteella tuolta tulla mukaan. Niin mulla on tässä ihan ensin muutamia kysymyksiä ja voidaan aloittaa vaikka siitä tai sitten katsotaan, onko Pinarilla äänet. Kuuluuko nyt? Ajattelen, että voisitte kysyä ehkä toisiltanne, jos Pinar voi myös puhua, mutta mä ehkä aloitan sillä tavalla, että missä ja milloin, kenen luona, Sergei, olit viimeksi kylässä? No muistan, että pari kuussa sitten mä olin tuossa juhlassa, jossa mun ystävä sai, ostin uuden kootin. Ja en muista, mikä sana on, mutta me juhlimme sitten tapahtumaan. Juhlan nimi on Tupaantuliaiset. Joo. Ja lyhyt nimi on Tuparit. Joo, Tuparit, joo. Joo, oliks teillä nyyttikestit vai oliko siellä ihan vapaamuotoisesti vai tarjosiko hän jotain syötävää tai minkä tyyppiset? No, melko alkuperäinen Suomen oma kotitalo. Joo, no, okei. Okay. Se oli rakennut noin vuonna 1970. Se on vähän vanha koti, mutta siisti ja se oli tarkastettu ja kaikki on kunnossa ja se voi vielä istua noin 100 vuotta ehkä. Joo. Liisa, joo. No se on noin Tampereen keskusta. Hyvä alue ja koloonin lähellä ja kaikki kaupat ja ravintolat ja vain 5 minuuttia töistä. Hyvä paikka. Joo, töistä tai työpaikalle, joo, kyllä. Joo, ja jos se on 70-luvulla rakennettu, niin sehän ei ole, no joo, se on ehkä semmoinen medium vanha. Mun talo on, tiedätkö mitä tarkoittaa rintamamiestalo? No en tiedä mitä tämä on. Se on sellainen, kun niin kuin silloin kun oli sota, niin sitten ihmiset menivät rintamalle. Eli se on niin kuin se sotapaikka. Ja rintamamiestalo on sellainen, joka on rakennettu noin vuonna 1940. Ja mullakin mun talon papereissa lukee, että rakennusvuosi on noin 1940. Siitä voi sanoa, että se on vanha talo, mutta siellä on kyllä 90-luvulla on tehty remonttia ja ei se niin kuin, se on vanha talo, mutta ihan ok, että siellä voi ihan hyvin asua, mutta varmaan seuraava asukas haluaa tehdä uuden remontin. Mä ajattelen, että 70-luku ei ole kauhean vanha. Joo. Ja kuntotarkastus on sellainen, mikä on aika tavallinen, mitä tehdään. Joo. Tupaantuliaiset, oliko teillä siellä, millainen juhla se oli? Oliko teillä siellä ruokatarjoilu tai tanssia tai minkä tyyppinen juhla? No vain ruokatarjoilu. No hän kutsui vain työkavereita tai pari muut ystäviä. Joo. Ja eli vielä pari, eli mikä tämä on, viimeinen työpaikan kavereita. Ei nykyään työpaikan, mutta ja sitten hän vaimo
hän vaimo teki paljon ruokaa, koska ne ovat turkkilaista. Turkkilaiset, just. Se on ruokakulttuuria ja me syömme paljon. Joo, joo, ihanaa. Ja, tulee kova nälkä. Mulla ainakin on nyt kova nälkä. No totta kai. Sama juttu tässä. Joo, kuulostaa hyvältä. No nyt kun me puhutaan kyläilystä, niin mulla on täällä tällainen sana kuin vieminen. Niin oliko sulla jotakin viemisiä sinne, kun sä menit, niin veitkö sä jotakin, oliko sulla jotain viemisiä? En ymmärrä, mitä tämä sana tarkoittuu. Joo, se tarkoittaa joku esimerkiksi tavara, joku pieni lahja tai joku sellainen, kun on tupaantuliaiset, niin aika usein viedään jotakin, niin se tarkoittaa sitä. Eli kun mä kysyin sulta, että oliko sulla jotakin viemisiä, oliko sulla jotain viemisiä? No joo, ostin vain pinnipuuloa ja sitten eivät, eli vähän, mikä tämä on, välipalat. Joo, menen vähän jotain. Ehkä tässä yhteydessä mä sanoisin, että pientä syötävää. Vein jotain pientä syötävää sinne. Ostin viinipullon ja vein vähän pientä syötävää. Ja se on oikeastaan aika tavallinen varmaan. Kun... Onko Venäjällä, Suomessa kun on uusi koti, on tupantuliaiset, niin usein viedään suolaa ja ruisleipää. Onko Venäjällä sama tapa? No, varmasti joo, mutta ehkä jos joku keski-ikäinen tai vanha ihmisiä saa uuden kodin, sitten siellä on eli leipä ja suola. Joo, mutta nuoret mutta, ei. Nuoret vain juomat vähän alkoholia ja jotakin muulla, eli pizza. Joo. Tai, mutta tässä on... hyvä, mikä tämä on, tradition? Se on hyvä perinne. Perinne, joo. Hyvä perinne, että jos sulla on kissa, hänen on pakko mennä sisään ensimmäinen, eli ensin. Tai, ja vain sitten ihmiset voi mennä sisään kotiin. Miksi? No, en tiedä, mutta kissa. Tuokse onnea. Jos kotona on kissa. Joo, kuningatar menee ensin. Tai kuningatar. Ehkä. Joo. Perässä. Mä kirjoitan tähän näin, että jos sulla on kissa, sen täytyy mennä sisään ensin ja vasta sitten ihmiset saa mennä perässä. Joo. Mä en tiedä, jos meillä on sama traditio, niin mä en ole kuullut tästä, mutta varmaan kaikenlaisia sellaisia traditioita on, että mitkä tuottavat onnea. Niin ehkä tämä on sellainen, että sitten uuteen asuntoon tulee. Onko hevosen kenkä? Joo, se joo. On sama joo. Perinte, että jos laita sen vaan oven ylenpäin, joo. Se voi viedä. No, se voi tuo onnistus. Joo. Mutta tärkeää on, että se laitetaan oikein päin sillä tavalla, että hevonen menee eteenpäin. Joo. Kyllä, hyvä. Nyt katsotaan. Pinar, haluatko kokeilla, toimiiko sun mikrofoni nyt? Nyt mä näen, että sulla on mikrofoni siellä. Haluatko puhua? Sano vain, jos haluat. Ehkä ei. No sit Sergei, nyt kun on viikonloppu, niin onko sulla tapana viikonloppuisin mennä kylään jonkun kotiin tai tuleeko sun
kotiin vieraita. Mm. Nyt tietysti korona-aikana vielä on vähän, mutta et ehkä nyt enemmän ihmiset kuitenkin kyläilevät. No joo, no todellakin ei tänä viikonloppuna, mutta joskus, mutta normaalisti tai tavallisesti mä käyn jonkun, mutta jos mä kutsun jonkun muun kodin, se on niin harvia tapahtua. Mikä tämä on? Harvia, eli rare. No joo, se on niin kuin se, sitä tapahtuu harvoin, taikka harvoin, joo. Harvinainen tapahtuma ehkä. Joo. No, sä voit sanoa, että meille tulee harvoin vieraita. Joo, meille tulee, joo. Koska, no, meillä on koira ja sitten mä en tykkää kokimisesta ruoka ja se on ehkä suurin syy, miksi en kutsu monta viereitä mun kodin. Okay. Koska mä oon laiskuri. Joo, mä oon laiskuri. Joo, sä oot laiska tekemään ruokaa. Mm. En usko, että sä ihan kaikissa asioissa olet laiska, mutta joo. Sullehan sopisi tosi hyvin sitten nyyttikestit. Tiedätkö, mitkä ne ovat? Sä voit ehdottaa, jos sä haluat joskus, että sulle tulee vieraita, niin sanotaan, että pidetään nyyttärit. Ja mä luulen, että tämä on aika tavallista Suomessa, koska kun ihmiset juhlii jotakin, taikka nyt Pinar, sun ääni kuuluu, mutta se vähän kiertää siellä, niin laitetaan mikrofoni hetkeksi aikaa kiinni. Niin aika monet, jos Suomessa kutsutaan kavereita kylään, taikka sitten mennään yhdessä, ja sitten ihmiset on kiireisiä ja ehkä ovat laiskoja tekemään ruokaa, niin kaikki tuovat jotakin yhdessä. Se on nyyttärit. Esimerkiksi sä voit tuoda vaikka jotakin pientä syötävää ja sitten toinen kaveri voi tuoda yhden viinipullon ja yksi kaveri, joka tykkää leipoa, hän leipoo kakun ja sitten yksi tuo leipää ja yksi tuo juustoa ja tämmöinen on nyyttikestit, niin silloin se ei ole niin, ei tarvitse tehdä niin paljon kaikkea yksin, vaan että voidaan tehdä yhdessä. Joo, totta. Ehkä sopii. No nyt katsotaan, Pinar, saitko sä nyt äänen? Kokeillaan sitten. Kyllä, äsken. No nyt. Nyt hein, mutta ei onnistu. No niin, nyt kuuluu. Joo, mutta sinun ääni sama ei tuli äsken. Ei paljon ymmärsin. Onko miten teemos? Tässä on kysymys. Onko vastataanko se on vai? Nyt mä kysyisin, että menetkö sinä usein ystävän kotiin kylään? Menetkö usein ystävän kotiin kylään tai tuleeko sinun kotiin usein vieraita? Kyllä. Minä menen ei paljon, mutta kaksi viikossa yksi kerta tai viikossa tavataan kaverin kanssa. Sitten kaveri tuli minun luona. Kyllä. Mm-hmm. Noin kaksi kertaa viikossa. Viikossa yksi kerta tai kaksi viikossa yksi kerta. Okei. Ei paljon. Laitan tähän noin kerran viikossa tai sitten kahdessa viikossa. Okei, joo. Milloin viimeksi sinun kotona oli joku kylässä? En muista, mutta viime viikolla minä olen kaverin luona syömässä. Viime lauantai. Sitten ensi viikko lauantai ja sitten kaveri tulee minun kotiin. Okei, joo. Ensi lauantaina mun kaveri tulee kylään.
meille, kylään meille. Eli nyt mä kirjoitin väärin, mutta kylään. Onko tämä sana kylään, tulla kylään, sulle tuttu? Kyllä. Joo, se on hyvä. Joo, eli sulla on ystäviä, sä menet ystävien luo kylään ja sitten ystävät tulee sun kotiin kylään. Onko sulla sellainen tapa, että tarjoatko sä ruokaa ystävälle, kun hän tulee, vai teettekö te ehkä yhdessä ruokaa, vai? Joo, yleensä minä valmistelen ruoka yölle tai peyvelle. Sen jälkeen kaveri tulee ja kaikki valmispöydelle. Ei ole yhtään se teemme yleensä. Joo. Entäs jos sä menet kylään kaverin luon, niin me puhuttiin Sergein kanssa, täällä on tällainen sana kuin vieminen niin, ja sitten tuominen, niin vietkö sä normaalisti jotakin? Vietkö sä kakkua tai pullaa tai jotakin, kun sä menet kaverin kotiin kylään? Joo, yleensä hän tekee kakku ja pullo jotakin, mutta viimeinen hän tekee ruoka, iltaruoka. Peivelle menimme, mutta hän tekee kala ja jotakin, hän on kokki. Hän osaa. Okei, joo, ja hän on hyvä ruoanlaittaja. Kyllä, hän tarjolla ja ruoka, mutta minä yleensä tämän kakkuja, pulloja, jotakin ja kaverit sama, mutta viimeinen jo oli vähän vaihtu. Joo, mutta veitkö sä jotakin sinun mukana? Oliko sulla pieni lahja tai jotakin, kun sä menet kaverille vai ei? Kyllä, yleensä minä menen ja sitten otan, mikä se on, suklaa ja kukka ja suklaata minä otan yleensä ja joskus minä tämän samaa kakkuja sitten annan hänelle. Joo, eli sitten sulla on sellainen traditio, sellainen tapa, että sulla on jotakin viemisiä. Onko sulla jotain viemisiä ja sitten kun hän tulee, niin mulla on tässä vähän tuomisia. Ole hyvä. Mä vien kotona ja sitten kun mä olen ystävän luona, niin sitten mulla on vähän tuomisia. Eli kun sä menet ystävän luo, niin sulla on vähän viemisiä tai tuomisia mukana. Joo, okei. Koska en tiedä, oletteko huomanneet, niin Suomessa ei ehkä tarvitse. Jotkut, mulla on ystäviä, jotka aina haluavat tuoda jotakin, mutta normaalisti me ei odoteta, että olisi. Ei, se on ihan ok, jos joku tuo jotakin, mutta ei tarvitse. Se on, ei ole ehkä niin traditio siinä. Meillä Türkissä sama ei ole, jos menemme vai menemme ja tavataan, mutta suomalaisia kaveri ottaa minulle suklaa tai kukka, siksi minä nyt menen ja otan aina suklaa ja kukka. Okei, joo, se voi olla, että se ehkä he ajattelevat, että he haluavat olla ystävällisiä ja kohteliaita erityisesti. Joo, minä mietin Suomen kulttuurissa on se on. Ja joo, ei ole automaattisesti. Joo. Ei automaattisesti ole. Mutta se vähän riippuu ihmisestä. Mulla on yksi ystävä, joka aina haluaa tuoda. Mutta sitten on monta ystävää, jo ei tarvitse. Ei, mutta ei tarvitse stressata siitä, että ei, kyllä. Ei ole pakko. Joo. No, tässä on vähän vielä lisää sanoja ja tässä on
yksi sellainen, toi kylässä me puhuttiin siitä jo, mutta sitten tuossa on tollainen sana kuin kyyti. Tiedätkö, Sergei, mitä tarkoittaa kyyti? No, voin arvattaa, että jos mun auto on rikki ja mä pysyn jonkun, että voitako kyytä mulle. Okay. Eli give a ride. Joo, okei, okay, joo. Jo. Onko se? Eli joo, voi sanoa, että pääsenkö sun kyydissä tai sitten kyydillä? Mm-hmm. Tai voitko sä tarjota kyydin? Joo. Kenelle tarjosit viimeksi kyydin? Se oli niin kauan, en muista ennen. No, oletko en muista sä... ennen, mutta pari vuotta sitten, kun mun auto oli, mikä tämä on, Korjaamolla. Mm-hmm. Korjaamolla. Mä pysyin mun työkaveri, että voitko sä tarjota kyydin. Joo. Toi on ihan oikea sanoa, että voitko sä tarjota kyydin, tai sit sä voit sanoa, että mä pyysin häneltä kyytiä. Mm-hmm. Joo. No, kyydillä. Mä normaalisti hyvin harvoin menen toisen henkilön kyydillä mihinkään, mutta aika usein tarjoan lapselle kyydin. Hän menee harrastuksiin tai johonkin, niin voi sanoa, taikka sitten menen naapurin kyydillä. No, viimeksi ehkä, kun me vietiin roskia, niin koska mulla ei ole peräkoukkua autossa, en saa traileria siihen, niin mä menin naapurin kyydissä ja meillä oli yhdessä sitten peräkärry siellä. No, tuossa on vähän vielä kysymyksiä tuosta. Ehkä voidaan noista... Oletko ajoissa tai myöhässä, kun sä menet? Et jos on sovittu joku tapaaminen, sä menet kylään ystävän luo, niin oletko, nyt mä kysyn vaikka Pinarilta, Pinar, oletko sä ajoissa vai oletko sä myöhässä? Nyt puhutaan kellosta. Joo. Ai, anteeksi, minä olen yleensä myöhässä. Okei, okay, joo. Mä olen yleensä. Ei tasan aikana. Joo, oletko paljon myöhässä vai vähän myöhässä? Ehkä 15 minuuttia, 10 minuuttia yleensä. Joo. Ei tasan aikana. Joo, mä olen yleensä vartin myöhässä. Yeah. Joo, joo. Onko se Turkissa tavallista? Joo, Turkissa ihan sama ja yleensä ei ole tasan aikana ja Suomessa ehkä tosi tärkeä, mutta Turkissa joo. Sama ei ole tasan aikana, aina vähän myöhässä kaikki ihmiset ja tavataan aikana esimerkiksi kello 13 tavataan, mutta yleensä kaverit tulee 13, 10 yli 13, 15 yli 13 ja sitten on puoli tunnista ja kaikki siellä tavata. Joo, se mä ajattelen myös, että se on ehkä sellainen, no ehkä tuo vartti, jos on semmoinen niin kuin vapaa kyläily, niin se on taas vähän millainen persona on. Toiset persoonat ovat ajoissa aina ja toiset on vähän myöhässä, mutta ehkä niin kuin sä sanoit, niin Suomessa tavallisesti ihmiset on aika tarkasti, mutta he ei ole normaalisti etuajassa, eli ennen sitä sovittua aikaa, ei normaalisti, mutta
sitten ajoissa on se juuri, mitä on sovittu. Ja sitten voi olla, toiset ovat vähän myöhässä, mutta yleensä aika tarkasti sovittuna aikana. Onko sun mielestä, Pinar, vaikea ajatella sitä, että Suomessa aika usein ollaan ajoissa? Onko vaikea tottua siihen? Kyllä, vähän vaikea tottua, koska tottumme Türkissä aina vähän myöhässä ja sitten tässä on vähän ollut stressiä. Kyllä, minä ihan ajoissa minä olen siellä, mutta olen tosi stressissä ja nopeasti menen ja juoksen ja autolla menen ja sitten nopeasti. Siinä pitää ehkä niin kuin opettaa itselle, koska on niin kuin vanha traditio, niin täytyy koko ajan oikein niin kuin ajatella sitä, että täytyy valmistautua etukäteen. Joo, hyvä. Kiitos. Kiitos, Pinar. Entäs Sergei, ootko sä normaalisti ajoissa vai myöhässä? No, mä pidän olla ajoissa. Mm. Mutta tietysti, jos siellä on jokin ongelmia tai jotakin tapahtuu ja mä olen myöhässä, mä ei ole stressiä tästä tilanteessa. Mutta jos mä olen myöhässä 15 minuuttia tai yli, siellä mä voi tunne stressiä tai ainakin lähteä tekstiviesti, että mä oon myöhässä. Joo, ja toi on varmaan ihan hyvä tapa kyllä ilmoittaa etukäteen. Se ei ainakaan häiritse ketään. Ilmoitan etukäteen. Eli toi olen etuajassa. Se oli yksi sana. Mä olen vähän ennen aikaa, tai sitten jos mä olen myöhässä, niin mä ilmoitan siitä, tunnen stressiä tai ilmoitan siitä. Voi olla etukäteen tai sitten silloin, kun joku ongelma tulee, että ei ole ajoissa. Onko sulla, Sergei, joku suosikki tuliainen, mitä sä viet, jos sä menet, niin onko se toi viinipullo yleensä? Normaalisti makea tai viinipullo. Se riippuu vähän tilanneessa, jos siellä on lapset. Mä ostan normaalisti eli suklaa tai konfetti. Joo. Tai nykyään se on paljon joulumakeat. Joo. Se on niin helppo valita. Joo. Tämä on tuliainen. Mikä tämä on? Ja tuominen. Eli tuomisia. Ja tuomisia. Ja. Mutta normaalisti viinipullo alkosta tai jotakin makeat. Joo. Se tuliainen on myös ihan hyvä sana. Ja se toi niin kun tuominen, se tulee sanasta tuoda ja vieminen tulee sanasta viedä ja sitten toi tuliainen tulee sanasta tulla. Tätä käytetään ehkä silloin, jos sä oot jossain matkalla, olet ehkä jossakin, käyt vaikka jossakin toisessa maassa tai toisessa kaupungissa ja sitten tulet kotiin, sä tuot jonkun matkamuiston sieltä, niin sit se on ehkä semmoinen tuliainen. Mutta sitten jos sä menet vain kylään, niin sitten se on tuominen tai vieminen mieluummin. No, tässä on nyt dialogi ja saatte mallin. Mä laitan tämän vähän isommaksi. Ja mä ajattelen, että sopiiko, Pinar, sinulle, että sinä olet tämä kaveri ja sinulla on tässä tekstit. Eli sun pitäisi nyt vaan lukea
nämä repliikit. Ja Sergei, sä olisit sinä. Ja sulla on tässä aina annettu vähän aikaa sille vastaukselle, niin on nyt viinipullon viemisestä ja sä viet myöskin keksejä. Sä olet nyt leiponut itse. Niin jos Pinar, sä aloitat ja sitten Sergei kommentoi. Joo. Kyllä se, lyönkö ensin menet kylän kaverille? Ei tarvi, sä voit aloittaa ihan tuosta moi. Joo, moi. Tervetuloa pitkästä aika. Ihana nähdä sua. No, terve. Tosi ihana nähdä sua. Totta kai. Mä oon niin onnellinen, että sä kutsunut mulle. Minua sun kodin. Joo, mahtavaa, kiitos. Joo, totta kai me tykkään kaikesta. No, sen laita takit tonne naulokoon. No, kiitos. Mitä muut? Laita takki. Joo. Joo. Me laitan kahvin tippumaan. Juothan se kahvia? No tietysti mä juon paljon kahvia, mutta ehkä tämä on mun kuudes kahvikupi päivässä tänään. Mutta se on ainakin hyvä idea juoda paljon vähän lisää kahvia. No niin. Tuu tänne istumaan. Onko sulla lapset koulussa? No joo, vielä koulussa. He palavat ehkä pari tuntia kuluttaa. Hyvä. Kerro nyt kaikki. Mitä sulle kuuluu? No kaikki hyvin. Kuin tavallista. Ei tapahtu mitään. Mutta joo, lapset ovat koulussa ja mulla on syyslomalla nyt, koska monta työkavereita ovat myös lomalla. Ja joo, se on hyvä aika rentouttua vähän. Eli se on varmaan vaikeaa, onko se? No joo, jos lapset ovat kotona koko ajan, se on vähän vaikea johdanen, mutta mä käsitellen hyvin. Mikä tämä on control them, eli manage them, käsitelty? No. Jos lapset ovat kotona koko ajan, se on vähän vaikea. Mä pärjään hyvin tai niin kuin mä selviän hyvin ehkä. Joo. Kuulostaa hyvältä. Me kaadan sulle kahvia. Keitätkö se sokeria tai maito? En muista. No, maito. Maito sopii, mutta ilman sokeria. Joo, ole hyvä. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Ja tuossa oikeastaan toi ihan, onko toi nyt toinen Sergeen repliikki, eli toi reagoit tilanteeseen tämän vihjeen mukaan, niin siinä ehkä sä olisit voinut kysyä, kun sun pitää laittaa se takki siihen naulakkoon, niin sä voit ehkä kysyä, että olisiko sulla henkaria tai mihin mä voin tämän takin laittaa tai jotakin. Että siinä ehkä vähän enemmän voisi jotakin kysyä, mutta siinä täytyy tietysti kuvitella se tilanne. Ja sitten mitäs tuolla vielä oli? Toi oli hyvä toi, kun siellä oli, sä mietit sitä, että mutta mä niin kuin pärjään tässä tilanteessa tai mä selviän, niin onko sulle sana pärjätä tai selvitä? Käytätkö itse niitä?
onko myöskin pärjätä tuttu? No pärjätään on tuttu, pärjätään, mutta todellakin tietysti en muista. Joo, okei, okay, joo, tosi hyvä. Entäs Pinar, tunnetko sinä nämä sanat? Mä ajattelen, että toi pärjätä ei ole kaikille tuttu. Pärjätä, niin nyt kuulin, ei kuulin ensin. Joo, joo, koska se on puhekieltä. Oliko Pinar sulle täällä, ymmärsitkö sun repliikeistä, mitä sä puhuit? Kyllä. Joo. Kyllä ymmärsin kaikki. Joo. Se sujui hyvin, oli sujuva dialogi ja ihan luonnollinen. Olisi ihan, oli helppo seurata, mitä te puhuitte. Mä ajattelen, että voitaisiin ottaa yksi dialogi, nyt kun teitä on kaksi puhujaa tässä. Ja, nyt jompikumpi teistä voisi kutsua toisen kylään. Kumpi haluaisi kutsua? Puhelinsoitto. Aha, so, sitten se on dialogi A. Kyllä, kyllä. Mm-hmm. Joo. Haluatko sä, Sergei, kutsua Pinarin kylään? No, joo, miksi ei? Joo. Pieni hetki, mä laitan tuohon merkin, niin näette. Eli tuossa on vähän vihjeitä, mitä siinä dialogissa voisi olla. Ja Sergei, soita Pinarille ja Pinar, voit sitten kommentoida. Teidän pitää vähän ehkä sopia ajasta ja katsoa, että löytyykö yhteinen hetki. Kutsu kylään, olkaa hyvä. Mm-hmm. No moi Pinar, onko sulla tänä lauantaina aika jo varattu, koska mun tyttäreni on syntymäpäivä ja haluaisin kutsua sulla meidän kotiin. Ja vähän juhlata sen. Onko tänä lauantaina sopi sulle? Moi. Kyllä, tänä lauantai vapaa meille. Ei ole joku tapahtuma. Voi tulemme lapsen kanssa sinun tyttörelleni synterit. Hienoa. Joo, tervetuloa lasten kanssa. No, me ajoimme, että alkaa tämän juhlaa jollakin aamulla, esimerkiksi kello 11 aamulla. Onko se sopi, jos me alkamme aamulla? Kyllä, sopi. Ja missä sinun koti? Joo. Osoite? Joo, se on Tampereella. Iso katon yksi. Meillä on hyvä iso piha ja terassi ja haluaisimme, että me vietä aika terassilla paljon ja lapsi voi leikata ulkona. Joo, kiitos ja tavataan lauantai kello 11 syntymä sinun kotona. Joo. Mm-hmm. No tervetuloa, kiitos. Odotan sitten lauantaina. Joo, kiitos. Odotan sinua lauantaina, eli tavataan lauantaina kello 11. Joo, sitten kaikki vastataan vai miksi kysymys ei ole. Se on varmaan, ehkä minä sanon ei, hän sanoi miksi, koska minulla on ehkä aika varattuja vaikka se on vaihtaa. Ei joo, joo, tai vai niin, miksi kysymys ja ei niin, ole vasta. Niin, oikeastaan Sergei ei
kysynyt sitä miksi, mutta se miksi hän kutsuu, niin se hän kutsuu, koska tyttärellä on syntymäpäivät, niin se on ehkä siinä, mutta sitten voisi olla, että jos sä sanoisit, että ei sovi, niin sitten no voi ei miksi, mutta minusta se on niin kuin tuossa syy, miksi on kutsu. Joo, mutta hei, tosi, tosi hyvä. Onko hyvä, joo. Oli tosi hyvä. Tuliko teille itselle jotakin, mitä haluaisit kommentoida tai kysyä? Sergei, sä kysyit, että onko sulla tämä lauantai varattu, niin siinä ehkä voisi kysyä, että oot sä vapaa tänä lauantaina, mm-hmm. tai onko sulla jotain sovittua menoa, niin se voisi ehkä olla myös mahdollinen tuossa. Ja syntymäpäivät on sama kuin synttärit. Ja sit sä voit opetella myös käyttää tuota sanaa kylään, koska se on hyvä sana. Mä en muista, mitä sä sanoit, mutta sä et käyttänyt tuota sanaa vielä. Että ottakaa rohkeasti käyttöön se, koska se on, se on luonteva. Joo. Mutta kaiken kaikkiaan kuulosti tosi hyvältä keskustelua. Joo. Hyvä. No sitten otetaan vielä täältä, otetaan pari tilannetta. Ja mä laitan tuohon näkyviin noin. Katsotaan, näkyykö se teille tarpeeksi. No nyt mä saan sen siihen tilannetehtäviä vähän sen ja onko se kauhean pieni teillä, näettekö? Siinä on 9 tilannetta. Ja nyt voisit valita tilanteen. Se voi olla toi numero 1, mutta voi olla joku muukin numero, ja sun pitäisi reagoida tähän jollakin tavalla. Puhua vähän sen, ei tarvitse puhua pitkään, noin 30 minuuttia, maksimi 1 minuutti. Ja 1 on vain soitat kaverille. Ehkä tuota 1 ei tarvitse, koska se oli vähän sama kuin tuo äskeinen, mutta joku toinen. Onko, haluatko Sergei aloittaa? Joo. Numero 2. Joo, kyllä. Se on hyvä. Soitatko mulle? Mm-hmm. Joo, okei. Okay. Voinko alkaa? Kyllä, ole hyvä. No moi. Mä ajattelen, että mä voin vietää ehkä syöminen tai syömisestä. Mulla on hyvä lihapiirakka ja myös viinipulla. Onko siellä jonkin vegaaninen, että mä ei mikä tämä on? Mä en voi viedä tämän lihan tuotteita. No se on vähän vaikea illalla puhua suomea. Joo. Ja mä yritän kysyä, että jos mä tuon jotakin lihan, mikä tämä on dish? Eli food, ruoka, liharuoka. Tai tarjota jotakin lihainen. Onko se ok? Sopiko se tämän perheen? Tai? Joo, mä mietin tuossa, että en mä nyt itsekään keksisi mitään ihan kauhean paljon erilaista. Et ehkä juuri näin, että onko siellä joku vegaani, siis voinko mä tuoda liharuokaa, sopiiko liha kaikille, onko se ok vai
onko tietysti sitten sellainen virallinen tapa, että onko jotain ruokarajoitteita. Onko joku keliakia tai sitten allerginen. Onko allergioita tai sitten onko, toi on ihan hyvä, onko siellä joku vegaani tai jotakin muuta, mitä ei voi syödä. Joo, se on. Sulla on hyvää lihapiirakkaa ja myös viinipullo. Joo, hyvä juttu. No entäs Pinara, löysitkö? Kyllä, ehkä 8 parampia vähän tiedän joku sanoja. Joo. Sulla on ollut huono päivä ja sä nukuit tosi huonosti ja mies ja lapset ovat sairaana ja sit sä juttelet ehkä ystävän kanssa illalla tai jonkun kanssa. Hyvä, mitä sä sanot? Joo, ehkä hän tulee kotiin, minun kotiin ja tervetuloa sanon ensin. Sitten tänä yönä tosi huonosti nukuin, koska mies ja lapset ovat sairaana. Sitten oli flunssa ja lapset koko yö kuumetta. Lapsilla on koko yö kuumetta. Sitten tänään minä olen tosi väsyttänyt ja sitten ei ole hyvin nukkumassa, vähän huonosti ja vähän huono olo, minäkin huono olo, joo, ehkä minäkin huono olo. Sitten mitä teemme vielä, mitä sanomme vielä? Minkälainen mieli sulla on? Oletko sä hyvällä päällä vai pahalla päällä? Oletko? Huono päälle. Minä olen nyt. Ehkä eitän, tosi olen väsyttäjä, eitän ruoka. Lapsille ei valmistella ruokaa. Tai lapset ei syö kovasti ja aina nukkumassa lapset, koska sairas. Ehkä minä sanon hänelle. Kyllä, joo. Ja lapset ei mene kouluun ja nyt olette kotona ja pitkä aika, ehkä yksi viikossa sairaslomalla. Ja kyllä. Koulussa menee kaikki opettajat, mikä se on, kertoluokassa, mikä se on. Työskentele ja lapset ei oppi mitään jotakin. Ehkä häiritse minua se on asia. Voi olla. Joo, lapset häiritsevät. Joo, eli mä nukuin tosi huonosti ja mä oon tosi väsynyt, en nukkunut hyvin ja voi sanoa, että mulla on vähän huono olo. Ja sitten jos tää on semmoinen niinku mentaalinen asia, mä olen huonolla tuulella, huonolla päällä ja mua väsyttää. Joo, kyllä. Monta asiaa sä kuvasit sun fiiliksiä. Ja sitten kun lapset ovat kotona, niin he koko ajan, tietysti, ja jos he ovat myös vähän huonolla tuulella, niin sitten ei ole helppo olla kotona. Kyllä, jos lapset esimerkiksi normaalissa ja jos sairas, ja sitten opettaja paljon oppimisessa sivussa esimerkiksi. Lapset ei oppi. Sitten oli vaikea minulle ja sitten minä lapsen kanssa harjoittelen ja se on vaikea. Niin, sulle tulee lisätyötä siitä, kun lapset eivät mene kouluun ja sitten äidin täytyy opettaa. Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Jos teillä on vielä hetki aikaa, niin otetaan yksi mielipide. Ja tämä oli se, mistä me oikeastaan aloitettiin tuossa alussa. Eli mikä on sopivaa, kun mennään kylään tai ollaan kylässä tai sun luokse tulee kylään, niin lahjoja vai ei, on tämä kysymys. Mä laitan tuohon vielä
tuon vastauksen tai tuon kysymyskommentin. Eli mikä sun mielestä on sopivaa ja mikä on sitten jo kiusallista, että jos joku tuo hirveän ison ja kalliin lahjan, niin onko se sitten jo ei-sopivaa? Et mikä on semmoinen sopiva lahja? Mikä on liian iso lahja? Mikä ei siihen sovi ollenkaan? Niin saatte kertoa oman mielipiteen ja Sergei, jos sulle sopii, niin sä voit kertoa, mitä mieltä sä olet. No mä yritän, mutta en voi. Mikä teemme on? En voi luvata, että se oli sujuvasti. Ei haittaa mitään. Joo, ja jos olisi kaikki ihan sujuvaa, niin sitten ei tarvitsisi treenata enää, että se on ihan. No, alun perin ajattelen, että jos joku juoda paljon alkoholia kylässä ja sitten viedä paljon ongelmia tämän kodin omistajat, se ei sopi, se on kuisallista. No sitten jos joku on kylässä, sun on pakko olla eli nöyrä, vaatimaton, ei syödä paljon ja ei juoda paljon ja antaa vähän lahja omistajat. No kuinka paljon sen lahja voi maksaa? No esimerkiksi jos siellä on uuden kodin tapahtumisen, eli tuparit. No minusta tämä mieltä, että jotakin sisustus voi sopia, eli 20 euroa. Joo. Pieni asia, että voi että omistaja voi sisustaa huone tai laittaa jossakin huoneessa, että hyvä muistia. No todellakin hän ei lahjata uuden pesukoneen, koska se on niin kallis. Ja se on niin kiusallista, että jos joku sain jotakin kallista niin kuin lahjana. Joo. No verrattuna lahjakulttuuri Suomessa tai Venäjällä, se on niin kuin sama. Jos me käytämme joku ystäviä kylässä normaalisti tai yleensä me tuomme vähän makeat keksiä tai suklaa tai jotakin viiniä. Tai jos omistaja ei juoda alkoholia, sitten vain juoda kahvia suklon kanssa tai keksin kanssa. Se on saman. Mutta jos siellä on synttäri esimerkiksi, se on täysin erilainen tapahtuminen. Ja sitten esimerkiksi jos joku menee synttäriin, no lahja sitten on odotettu, että lahja on vähän parempi kuin 20 euroa asia. Esimerkiksi jos mulla olisi lapsia Venäjällä, hän odottaisi, että mä voin ostaa uuden iPhonein lahjana.
Mutta se riippuu perheissä. Jos perheissä on paljon rahaa, miksi ei, mutta joo. Muistan, että mun perhe oli enin keskitason perhe. Ei rikas, mutta ei köyhä. No, normaalisti mä sain uuden kirja, niin kuin lahja synttäristä tai jotenkin muut hyödyllinen. Mutta ei koskaan uuden puhelin tai uuden tietokoneen. Se oli niin kallista meidän mun perheissä. Mutta joo, minusta, että Suomessa ja Venäjällä on sama lahja kulttuuri kuin joo. Me jakaa samoin ideat. Joo. No, hieno ja tosi monipuolinen mielipide. Se, vaikka on ilta-aika, niin hyvin tuli ulos. Ja se on mielenkiintoista, että sä sanot, että se on aika samanlainen, ja se voi olla ihan totta, että aika usein mulla on sellainen käsitys, että Venäjällä annetaan enemmän lahjoja kuin Suomessa, mutta sitten taas toisaalta meidän kulttuurit on niin kuin monessa asiassa hyvin samanlaisia. Että ehkä voi sanoa, että se riippuu tosiaan persoonasta enemmän kuin siitä kulttuurista. Mutta joo, hieno puheenvuoro, kiitos. Tuliko sulle, Sergei, joku, mitä sä haluaisit kysyä? Pystytkö sanomaan kaikki, mitä halusit? No, ehkä ei nyt. Mä voin kysyä WhatsAppissa jälkeen, tämän joo, tunnin joo. jälkeen, ja kun mä luita kaiken ja voin kaiken. Joo, joo. Mä vähän muutin joitakin sanoja. Että tässä on esimerkiksi tollainen sana kuin rohmuta, niin tämä on juuri sellainen, että sä niin kun menet kylään ja sitten sä syöt kauheasti siinä, että joku lapsi voi olla sellainen, että hän rakastaa herkkuja ja hänessä, että ei saa rohmuta kaikkea ruokaa. Joo, mutta siellä vähän muutamia sanoja mä muutin, mutta annetaan. Se on hyvä sana isäntävälle, niin kuin on omistaja. Kyllä, joo, kyllä. Isäntäväki on niin kuin se, kun sä puhuit omistajasta, niin mä sanoisin ehkä auton omistaja, niin voisi olla, mutta sitten isäntäväki on se, kuka asuu siinä talossa. Pinar, haluatko vielä pienen minuutin mielipiteen tästä samasta aiheesta kertoa? Joo, kyllä, hyvä. Ole hyvä. Heti. Sitten, mikä se on kysymys ja mikä on sopiva? Esimerkiksi sopiva en tiedä, mutta kiusata, jos sama, jos alkoholia minun kotona ja sitten minä ei tykkäisin ja tosi se on ja tai riittele, jos riittelevät. Meidän talossa ja paljon ääni oli ja se on aikana minä en tykkään ja sopiva minulle rauhallista kaverit ja kohtelias kaverit ja minä tykkäisin. Ei kova äänille puhuja minä en tykkää. Sitten mikä on vielä kysymys Yle Reunassa on enemmän. Joo, oikeastaan se kysymys oli se, että mikä olisi hyvä lahja? Joo, yleensä halvempi lahja, parempi, ei ole paljon kalliimpi, koska ehkä se on ei hyvä minusta. Minäkin en tykkä, jos kalliimpi lahjoja tulee minulle. Sitten minä mietin, miten minä otan hänelle, koska se on kalliimpi, ehkä minulle ei sopi. Niin. Se on ei paljon haluaisin kallista lahjoja. Siksi minäkin en otan kaverille kalliimpi lahjoja. Sitten yleensä, mikä se on Suomessa ja minun kulttuurissa, se on lahjojat. Nyt minun suomalaiset kaverit tulee minun kotiin aina ottaa
kukkaya sukla, siksimine otan aina suklaya kukla, kukka henellekin, mutta meidän kulttuurissa ei ole, jos menen vieras, minä menen hänen kotona, sitten ei otan aina lahjoja jotakin, mutta joskus otan kyllä, mikä se on, makea, makea ruoka, mikä se on, kahvin luona tai teetan luona syömme, jälkiruoka, mutta ei mikä se on, zorunlu değil, teyitty, mutta jos haluan kyllä hyvä, mutta jos hän ottaa uusi talo, se on aikana yleensä turkilaiset ihmiset ottaa se on lahjoja, se on aikana tulee vähän kalliimpi lahjoja. Jos ottaa uusi talo, se on aikana tulee vähän kalliimpi lahjoja tulee, mutta yleensä aina normaali lahjoja tulee, suklaa ja jälkiruokalla syömme jotakin. Okei, joo. Eli tupareissa, jos on uusi koti, niin sitten annetaan vähän kalliimpia lahjoja. Kyllä, tupareissa. Hyvä. Joo, tupan tuliaisissa uuden kodin juhlassa. Kyllä. Hyvä. Nyt meillä oli pitkä sessio, vähän yli tunti jo. Nyt mä luulen, että olemme ihan valmiita viettämään torstai-iltaa ja viikonloppu alkaa huomenna. Kiitos paljon ja kiitos. Toivottavasti kiitos, tuli kiitos. Pari uutta sanaa. Kyllä. Joo, kiitos. Hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Moi moi. Hyvää viikonloppua. Samoin, kiitos.